Meillä on ilo nyt tavata sotatieteiden tohtori, kyberturvallisuusjohtaja Stonesoftilta, Jarno Limnell. Mistä, Jarno, tässä kyberturvallisuudessa on kyse? Tuo on hyvä lähtökohta, koska minun mielestä mitä kyberturvallisuus on kysymykseen, meidän jokaisen suomalaisen pitäisi osata vastata. Lyhyesti sanottuna kyberturvallisuus on digitaalisen maailman turvallisuutta. Minä erotan tämän fyysisen maailman, atomien maailman, jonka keskellä me elämme, ja sitten on tämä ihmisen luoma hyvinkin dynaaminen bittien maailma. Ja tämä bittien maailma, digitaalinen maailma, niin sen turvallisuudesta on kyse, kun puhumme kyberturvallisuudesta. Mihin sitä oikein tarvitaan? Ehkä parempi olisi tänä päivänä kysyä, mihin tätä bittien maailmaa ei tarvita. Ajatellaan, miten vahvasti esimerkiksi suomalainen yhteiskunta, valtio, asevoimat tai esimerkiksi sinun tai minun elämäntapa riippuu siitä, että tämä bittien maailma toimii. Eli tietyllä tavalla ei ole enää yhtään edes liioiteltua sanoa, että tämä bittien maailma on ottanut vallan tästä fyysisestä maailmasta, joka pyörii bittien varassa. Ja nyt jos turvallisuus heikkenee oleellisesti tai sitä jopa tarkoituksellisesti heikennetään täällä bittien maailmassa, niin sillä on ihan suorat vaikutukset usein tämän fyysisen maailman toimivuuteen. Eli vastaus kysymykseesi, sitä tarvitaan oikeastaan tänä päivänä kaikkialla. No millaista turvallisuustasoa tässä nyt tavoitellaan? No se on tietysti sitten kyse siitä, että miten kriittiset järjestelmät sinulla on kyseessä. Että jos puhutaan vaikka suomalaisen yhteiskunnan sähkön tuotannosta, niin kyllä silloin se taso pitää olla äärimmäisen korkealla. Mutta sitten jos mietitään esimerkiksi sinun kotikonetta, jolla sinä teet niitä omia päivittäisiä asioita, niin kyllä niissä yleensä riittää ikään kuin perusratkaisut. Mutta valitettavasti tuntuu olevan myöskin meillä Suomessa edelleen se tilanne, että näiden perusratkaisuiden tavallaan minimoimalla nämä erilaiset uhkat, jotka kohdistuu, perusratkaisujen nostaminen tietylle tasolle, joka ei ole edes esimerkiksi suuri panostus, niin sillä saavutetaan jo paljon lisää kyberturvallisuutta. Millaisia mahdollisuuksia se luo suomalaiselle yrityselämälle? Tämä on erittäin kiva, että kysyit, koska minua aina vähän harmittaa se, että kun puhutaan kyberturvallisuudesta, niin nähdään, että se on niitä bittejä tai uhkia tai salasanojen varastamista tai muusta. Kokonaisuudessaan kyberturvallisuudessa on kyse valtavan hienosta mahdollisuudesta Suomelle ja nyt tässä tapauksessa esimerkiksi suomalaiselle elinkeinoelämälle. Ja esimerkkinä voi mainita, olin itsekin perustamassa tuossa muutamia kuukausia sitten suomalaista tietoturvaklusteria, jossa suomalaiset tietoturva- ja kyberturvallisuusosaajayhtiöt, yritykset haluaa tehdä yhteistyötä, haluaa nostaa tämä asia vahvemmin suomalaiseen keskusteluun, koska me tarvitaan muun muassa lisää suomalaisia osaajia tälle liiketoiminta-alueelle, koska me ollaan erittäin teknologinen myönteinen maa, mutta myöskin puolueeton maa ja suomalaiselle tuotekysymykselle, kysynnälle ja osaamiselle tällä alueella on maailmalla nyt tällä hetkellä, niin sille on paljon tilausta. Kiitoksia, Jarno Limnell. Tämä tähtää meidän tulevaisuuteen. Kiitos.